Tää video on kuvattu elokuussa, kun mä olin MM-kisan reissulla Karibian merellä Tobago-saarella. Tällä videolla mennään mun yhteen unelmapaikoista, nimittäin vesiputouksille. Siitä asti kun mä oon alkanut hyppiä veteen, niin mulla on ollut pitkäaikainen unelma päästä joskus hyppäämään vesiputoukseen. Mutta sen hypyn kanssa mulla tulisi olla pieni ongelma. Tällä videolla muutenkin tutustutaan tähän saareen, sillä hirveän moni ei ole koskaan edes kuullut tästä. Joten nyt mä kerron teille muutaman faktan tästä maasta. Tobagon Trinidad ja Tobagon saarivaltion toinen ja pienempi saari. Asukkaita saarella on vaan noin 50–60 000, eli saman verran kuin Suomessa vaikka Kotkassa. Saari on tosissaan vain 42 kilsaa pitkä, mutta siellä on yli 60 rantaa, ja suuri osa niistä on ihan koskemattomia. Snorklaus on todella suosittua saarella, ja isolla todennäköisyydellä tulet kyllä näkemään kilpikonnia, sillä Tobago on yksi maailman tärkeimmistä kilpikonnien munintapaikoista. No nytpähän tiedät tällaisenkin fakta. Ihmiset puhuu tällä saarella pääsääntöisesti englantia, joka oli mulle tosi hyvä juttu. Ei tarvinnut alkaa vääntää mitään espanjaa tai muuta. Mut joo, nyt lähdetään seikkailemaan vesiputouksille. Okei, day 2 Tobagossa. Ei oli MM-kisat, ootte ehkä nähnyt MM-kisan videon jo. Mutta nyt jatketaan meidän seikkailua täällä Karibian merellä. Tänään olisi tarkoitus lähteä, no ihan alkuun käydä tuossa paikallisessa kaupassa ostaa vähän vettä ja muuta. Ja sitten lähdetään vesiputouksille noitten muutaman norjalaisen kanssa. Joten tänään tulee aika mielenkiintoinen päivä. Täällä on joku 30 astetta lämmintä, vaikka aurinko on pilvessä. Ja tosi kosteita ja ilmasto muutenkin. Täällä nämä tiet on aika kapeita. Ja tää liikennekulttuuri on vähän erilainen kuin Suomessa. Jengi ajaa aika kovaa, just tööttäilee koko ajan. Ja näin poispäin, eikä tätä turvavyötä tai muuta. Kävelyteitä täällä ei myöskään oo. Eli pitää kävellä autotiellä pääsääntöisesti. Täällä on jossain koulu vissiin. School. Joo. Kattokaa mitä löytyy. Onko näyttää vuohia vai lampaita? Toinen on siellä. En tiedä kehtaaks tohon mennä. Ei kai oo mitään. Hieno. Miksiköhän toi on laitettu tohon kiveen kiinni? Nää on aika aliravittuja, tosi laihoja. Siellä on taloja vuorilla. Täällä on aika vuorista meininkiä koko ajan. Ja paljon sademetsää. Paikallinen futiskenttä. Aika siisti. Futis on täällä aika iso juttu. Täältä on yksi tunnettu futispelaaja. Mielestä pelaa Valioliigassa. Toi taksikuskikin just selitti siitä. Mä laitan sen tähän näkyviin. Jengi painaa duunia siellä jossain. On täällä kyllä oikeesti siistiä ja niin erilaista mihin on tottunut. On siistiä nähdä maailmaa täältäkin. Mä en oo tosiaan ikin käynyt edes Euroopan ulkopuolelle. Tää on tosi siistiä mulle. Hyvät sähköjohdot totta kai. En tiedä onko tää sunnuntai tai muuta, mutta täällä ei oo ketään liikenteessä. Kaikki on ihan tyhjää. Ja autio. Tulin käymään kaupassa. Tässä on hintoja vähän. Paikalliset hinnat. Trinidad ja Tobagon dollareissa. Euro on noin 7 näitten paikallista. Sittenhän me otetaan paikallista enukkaa. Tähän tarvitaan vettä ainakin. Onks täällä isoja pulloja? Tuolla.
Tää on ihan perus ES. Ihan hyvä. Paikallista. Paikallista ja halvinta. Sitten otin 3 litraa vettä ja jotain keksejä vähän. Nyt takaisin hotellille ja sitten lähdetään pikkuhiljaa tuohon viereiselle hotellille ja siellä on autokyyti. Lähdetään vesiputouksia katsomaan. Sitten let's go to the viidakko. Lähdetään viidakkoon katsomaan mitä sieltä löytyy. Mä lähden Jaakobia noitten muitten kanssa sinne. En tiedä tarkalleen ketä sinne lähtee. Noita norjalaisia kisaajia. Tänään tulee lämmin, sen mä tiedän. Siistiä. Pikkasen nätit maisemat. Ai että. Täällä on kyllä joka paikkaa on törkeät ylämäet. Vielä tälleen puolikuntoisena. Alkaa hapottaa. Kunnon viidakkoa. Kattokaa ketä löytyy. Nyt saavuttiin tähän toiselle hotellille. Tää on pakko myöntää kyllä vähän hienompi kuin toi missä mä oon. Täällä on kunnon ranta ja kaikkea. Joo, tästä lähdetään kohta kyydillä tonne vesiputoukseen. Siellä vissiin vois hyppiä tänään, mutta harmi. En pysty. Se olisi yksi unelma ollut aina, että pystyisi hyppää vesiputoukseen, mutta tänään se jää välistä. Täältä lähtee meidän kyyti. Sama itse asiassa kuin eilen. You're right. I'm always like open fence industry and stuff. I think it's so like not only I get why the girls do it, those photos stop. Siellä on eilinen voittaja, Jorgen. Okei, tänään opetetaan Herman Dödsille, miten lasketaan suomeksi 10. Okei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good, very good. Very good. Okei, tästä lähtee sitten reissu tonne vesiputouksille ja nämä äijät sanoo, että suomen kieli on vähän eri kuin toi norjan kieli ja muuta. Niin se on kyllä ihan totta. Puhuttiin noista kielistä äsken. Yeah, you don't understand. No. It's like, yeah, you say nothing. Yeah. Blah, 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 blah. I know. Right, this is where they get cocoa Tuolla on from. kaakaopuu. Cocoa tea and the coffee tree looks almost alike, but it's Aika coffee nice. come a little beans too. So this have a white sap in it, and what happened? They put it to dry, and then they grind it and they make to get the cocoa tea. What you guys drink? This is what they use, and they also make chocolate after this, natural chocolate. So all the chocolate they're mixing with everything. Tuossa tulee suklaata. Mitä suklaapuu? All these things make out of natural bamboo. Say, all these things is natural bamboo. Do you guys notice the bamboo tree? Täällä on käsityönä tehtyjä bambusta. Onpa siistiä. Tää on mun eka kerta kunnolla viidakossa. Tää on ihan erilainen ihan erilainen metsä kuin Suomessa. Täällä on taas bambuja. This one's really fresh, right? Yeah, so once the guys don't cut it, your name remains for years on it. So some people write sign the name on it. Bamboo. Kohta aletaan saapua vesiputoukselle.
Alkaa kuulua jo kohinaa hyvin. Oh my god. Ensimmäistä kertaa ikinä vesiputouksessa. On kyllä tosi siisti. Tää on aika sameeta tää vesi. Mä olisin luullut, että tää on tosi kirkasta. Mut joo. Aivan uskomatonta. On tää niin siistiä. Harmi, ettei pysty hyppimään. Ei voi mitään. Tää on silti tosi siistiä. Seuraavaksi lähdetään tutkimaan tonne ylös, mitä kaikkea sieltä löytyy. Oi, on siistiä. Tää on kunnon viidakkomeininkiä. Tää on nättiä. Sieltä tulee muut. Hermanin paijalla vetää tuolla. Tää on aivan uskomatonta. Ihan törkeen hieno. Hei, iso kiitos kun katsoit tän videon. Muista tykkää videosta, tilata tää kanava ja sit nähdään seuraavassa videossa. Se ois moi moi!